Joo, katsotaan miltä se peruna näyttää. Ainakin kukkii peruna. Siinä. Kukkii vielä vähän muutakin. Pillikeheinä, mutta hyvin kasvanut peruna, kun on satanut vettä ja on ollut lämmin. Katsotaan miltä näyttää. Siellä vielä on kuin yksi peruna. Yksi peruna siinä. Katsotaan mitä tiellä. Oho. On vielä vaikka minkä näköistä perunaa. Hämän näköistä. Oho. Siinä sitä vasta perunaa. Kato lähempää. Semmonen läjä. Aika hyvän kokoisakin. Huhhuh. Meneekö näin kasa? Ja tuon kokoista on peruna nyt. Monesko päivä se on? Onko se 13 vai 14 päivä? Heinäkuuta ollaan menossa. Hansikkaakin vielä tullut, vaikka lakkaa pikkuhiljaa tuo koko ruveta pienenemään. On sitä aika monet ämpärit kerätty tuota mansikkaa. Semmosta. Tää kerätä tuossa potakat kattilla ja laittaa kiekumaan vesi. Eilen ajelin tänne jo röitten jälkeen. Ajelin tänne 7 laffaa näitä polttopuita. 7 lavaa näitä puita ajelin tänne. Ja tähän vielä mahtuisi vaan. Tässä on vaan jyrkkä vinkkeli 90 astetta, että mä joutuu tästä kurvaamaan. Niin se ei ihan helposti onnistu tähän laittaa enää. En tiedä onnistuuko edes enää tähän yhtään lappua laittaa. Mut tää kahtoo mitä sitten tehdään. Missä ne pääskyset huuttaa? Siellä ne huuttaa. Siellä on poikaset lennossa. Poikaset on lennossa ja siellä niitä on pääskyssiä vaikka kuinka monta kappaletta. Hyvin paskantelevat joka paikka. Tuolla on tuonne kypesäkki oleva. Joo. Pitää ruveta noita polttopuita. Terve vuonna. Niin tuommoisen X rakentelin tuohon, kun tuossa silloin joskus aikaisemmin rakentelin tämä trukkipiikit rakentelin, niin sattui sopivista olemaan tämmöistä 90x90 lankkua, niin tuohon loveus keskelle ja siitä vaan liinalla kiinni tuohon, niin eipä sitten kuattuille tuo puulavaa siinä. Tästähän onkin jo siirretty näitä aika paljon pois. Tuossa ei ole enää itse asiassa 3, 4, 6 lavaa on sitten tuossa noita. Tää kahtoo minnekin niitä saadaan siirretty. Kosteusmittari otin tuossa ihan mielenkiinnosta. Niin katsotaan mitä se näyttää niin kuin virallinen kosteus tuossa puussa. Sitten nyt katsotaan ihan tästä päällimmäisestä. Katsottakaa noin vähän 14%. Otetaanpa teiltä syvempää joku puu käsittely. Kato huolta.
Tuolta tuo. Viisitoista 16 vain. Eilen tuossa kun mittailin, niin oli paljon märeempiä. Eilen oli kyllä koko päivä semmoinen pilvinen päivä. Ja kun ne tänä päivänä sitten vähän tässä lisää kerkisi kuiva. Seitsemäntoista on siellä syvemmällä. Vähän yllättävän kuivia. Vähän kuivemmaksi paljon pihalla kyllä tulee. Aika pieneksi nämä klapit on tehty sillä tavalla. Tarkoituksella teen aika pieneksi, että ne kerkki tässä yhden kesän mittaan kuivaa. Leppä kyllä kuivaa tosi nopeasti. On ne kutistunut aika paljon nämä, siis kun kuivanut, niin nämä on vähän nämä päätytolpat vetänyt tuonne kanssa. Täällä nämä rautalanka, millä minä sijoin, tämä oli tiukalla, niin tää on nyt näin väliin. Tää on se kuivanut ja kutistunut. Ruuvin perse oli siellä. Oho. Rupesin sahaa hieman puoltamaan, kun ruuvin paska oli ja siellä oli toinenkin ruuvi, vai siihen sahan. Tuossa oli ruuvi. Siihen kun sahasin, niin paskaksihan se terä meni. Joo. Tää pohjapuiksi nyt pätkiä laittaa.
Nippa-nappa niukinnaakin siihen se taitaisin maa. Joo, siinäpä niitä nyt on 11 lavaa ja tuossa kun mittailin, niin tämä on 2 metriä pitkä tämä lava näin päin ja 1,20 m korkea ja se kun kerrotaan kahdella 2,4 siitä tullut, mutta kun tää on puoli metristä, niin sitten se jaetaan kahdella, niin sehän on 1,2. 1,2 kertaa 11. Paljonko se on? No 10 lavaa on se 12 kuutioa ja siihen sitten se 1,2 lisäksi. 13. Semmonen reilu 13 kuutioa siinä pitäisi olla nyt puuta katon alla, että ei ole ainakaan kaikki nyt satteessa tuolla pihalla. On tähän vielä 1 lava mahtunut, mutta kun pitää nuo rojut tuossa laittaa tähän, niin tuossa on teillä vähän siivoamista. Tuossa on sitten tuommoinen kaninkoppi. Aika paljon viepi tyhjää tilaa tiellä, kun lähes uusi filmivanerista tehty ja 10 sentin Finfoamin levyllä eristetty, erittäin hyvä koppi on siis siinä. Joku kun tarvitte sit tuommoista kanakoppihan tässä on ihan luukku elikköhän siellä ampujaisilla pesi. Ei oo. Tuommoinen. Lähes käyttämätön koppi. Kyllähän tuo pikku koirallekin tuommoinen kävisi ihan ok. Miksi ei isommallekin, kun vaan luukku vähän suurempi. Tuo Suomen pystykorvallehan tuo ihan somimoille, mutta semmonen olisi siinä, jos joku tarvii, niin ei muuta kuin huutamaan. Kyllä. Sinne jää vielä pari lavaa tuonne, niin pitää ne siirrellä tuonne. Ja ne kun vielä kerkki tässä peittelemään ennen monsuunisatteita, niin olisi hyvää.
komeita elukoita tekee lähteä karkuun. Siinä se taas paketti lähti kyytiin. Viimeiselle paketille vauhti. Ihan pieni kyydissä. Siinähän ne nyt oisit tälleesti arvelin, että pari pakettia vierekkäin laittaa niin tähän sitten muovit. Tähän pakettiin muovit. Silleesti. Tässä nyt meni tämä aloitus vähän. Tässä nyt on 3. Pitää vetää sitä oikeastaan tyrkätä tältä puolelta vähän kasempaa. No, katsotaan. Muovia päälle. Tuossahan tuo jo yksi muovi olisi valmiina. Tässä tämä. Kato, kun kyyhkynen tuo. Sepä kyyhky olisi tuohon koivu ollut tulossa, mutta minä karkutin. Olisin varmaan tänne tullut niitä herneitä syömään. Tässä oli herneitä mulla. Tuossa herneitä tuossa pellossa kyllä nytkin. Siis kasvavia, mutta tänne polulle nakkelin herneitä, niin niitä se varmaan olisi ollut tulossa hakemaan. Mutta täällä alkaa olla syötäviä herneitä. Tämmösiä. Ja jo syötävässä kunnossa olevia herneitä. Käydään katsomassa tuota yhtä omenapuuta. Ei ole vielä, mitä tässä nyt on. Onko tämä nyt 3. kesä, kun on tämä ollut meidän omistuksessa tämä hökkeli, tämä tila tässä, niin. Ensimmäinen kesä taittaa olla, että nyt tullaan omenoita. Tämä edellisten asukkaiden istuttama omenapuu.
Siellä niitä on tuommoisia. Tuolla on lisää. Mitähän 230 omenaa siinä näytti olevan Onko tässä näitä omenapuita vaikka kuinka monta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yhteen. Tuolla on 3 alimmasta meidän istuttamia viime keväänä. Ne on vielä niin nuoria, että eipä taida vielä omenoita tehdä. Heinät olisi kyllä kuivia. Kukahan näitä söisi? On se hyvää heinä, mutta sä suunnittelit, että tuohon johonkin koivun alle pistäisin vaan kuormalavoja ja niiden päälle nämä pinnoja. Joku pressumuovi päälle ja ensi talvena jäniksille ja rusakoille antaa siitä sitten salaattia. Semmosta. Räkäättiä vastaan piti laittaa näitä verkkoja, mutta kun räkäätit niin näitä verkon läpikin tulluvat syömään tuohon. Tuossakin on käynyt syömässä, niin se on tuolta verkon läpi reiästä, tuolta verkon reiästä, niin nokkansa työnttää. Melko oppivaista elukko. Hirveästi työllistää nuo verkkojen viritykset, ei niitä kehto silloin laitella. Kun pitää välillä leikata nurmikoitakin. No nyt on kerran leikannut nämä nurmikot ja sitten alkaa tämä satokausi olla kohta hiipumaan sillan. Kohta nämä jouttaa nämä verkot viskata tästä pois. Tänähän nämä pitäisi varmaan kerätäkin. Mitä täältä löytyy? Vai pitäisikö huomissia? Eilen oli niin viileä päivä, niin eivät hirveästi varmaan eilen kypsynyt. Tuo viikonloppuna, kun oli hellettä, niin kylläpä nopeasti rupesivat kypsymään. Joo. Eiköhän tämä tällä kertaa. Ei mitään muuta kuin laitahan kanava tillaukseen. Millä kun sen tonnissa saisin tässä näitä tillaajia, niin olisi kaikki kotiin. Ei maksa sulle mitään, kun pistät vaan sieltä sen tillauksen päälle. Minulle siitä on erittäin suuri hyöty. Semmoinen pikkuinen toivomus olisi. Please. Se on moro. Onko hieno auto? Kapteeni Leena Lohtander, onko hieno auto? Kyllähän tälle eteenpäin päästä. Jotenko te? Saapiko Julia sinua kuvata? Joo. Okei, heippa.